Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tutustumaan kamppailulajien ihmeelliseen maailmaan. Tässä videossa minä kerron siitä, että minä olen harrastanut muutamaa eri kamppailulajia ja minä kerron näistä eri lajeista, että minkälaisia ominaisuuksia ne lajit sisältää, että jos sinä olet siinä pisteessä, että sinä haluaisit aloittaa jonkun lajin, mutta et ole varma, mikä sinulle olisi sopiva, tai jos sinua ihan muuten vaan kiinnostaa tutustua näihin lajeihin, ja että minua itseänikin kiinnostaa jonkun verran tämmöinen lajiin liittyvä historia ja kulttuuri. Et ei niitä ole pakko välttämättä harrastaa, että voi kiinnostaa ihan muutenkin vaan seurata vaikka niin kuin muutakin urheilua ja näin. Mutta minun kamppailuharrastus lähti liikkeelle Krav Magasta. Tässä on todistus Krav Magan peruskurssin suorittamisesta. 2007, Practitioner 1 taso. Ja minä näin eräästä minun Krav Magan opettajia, siinä oli kaksi opettajaa tässä seurassa, niin näin toista niistä opettajista puoli vuotta sitten suunnilleen. Ja mikäli nyt ihan oikein kuulin, niin hän sanoi, että tätä tasojärjestelmää ei enää Krav Magassa olisi ollenkaan. En ole varma, kuulinko minä ihan oikein, mutta että sitä ei olisi enää, mutta tähän aikaa vielä oli. Ja tässä diplomissa näkyy nämä lajin juuret kivasti. Eli Krav Maga on lähtöisin Israelista. Ja sen on kehittänyt alun perin tämmöinen Imi Lichtenfeld, tai Imrik Lichtenfeld. Tässä lukee suluissa Imi System. Ja tässä näkyy selitykset englanniksi ensin ja sitten toisella puolella hebreaksi. Eli hebrea on Israelissa käytettävä kieli. Ja luetaan täältä oikealta vasemmalle, eli väärinpäin, mitenkä meillä menee. Niin näkyy vähän ne lajin juuret tässä. Ja Krav Magasta on niin kuin sotilaskäyttöön ja virkavallan käyttöön oleva suuntaus ja sitten itsepuolustukseen oleva suuntaus. Et se, mitä sinä harrastat tälle, jos menet johonkin Krav Magaa seuraan, niin on se itsepuolustusnäkökulma. Ja tähän itsepuolustukseen Krav Maga on tosi hyvä laji. Eli jos sinä haluat nimenomaan treenata vaan sitä itsepuolustusta, että sinua ei niinkään kiinnosta semmoiset hienot voltit ja kierrepotkut ja tämmöiset temput, että sinä haluat vaan sitä itsepuolustusta suoraviivasta, niin siihen Krav Maga on hyvä valinta. Sitten on myös tämmöinen Defendo tai Skandinavian Defendo, vähän vastaavanlainen laji, jonka juuret on Suomessa. Mikäli en nyt taas ole ihan väärin ymmärtänyt, niin Suomessa olisi kehitetty tämä Defendo. Että kyllä täälläkin osataan kehittää lajeja. Ja yksi tämmöinen keskeinen periaate Krav Magassa, ja en ole varma, onko tämä Defendossa myös. Näissä on jonkun verran yhtäläisyyksiä, mutta Krav Magassa ainakin semmoinen, mitä painotetaan paljon, niin on tämmöinen periaate, että jos vastustaja lyö vaikka, niin torjutaan ja tehdään vastaisku yhtä aikaa. Eli ei ensin blokata ja sitten ladata vastaiskua, vaan se torjunta ja vastaisku tulee yhtä aikaa. Niin silloin se vastustaja ei kerkeä älytä, mitä tapahtuu. Että tämä on mielestäni semmoinen tosi hyvä periaate. Ja se löytyy myös tämmöisestä kungfuun tyylisuunnasta kuin Wing Chun. Ja on varmasti muissakin lajeissa ja siis on pakosti muidenkin lajien edustajat keksinyt tämän saman periaatteet. Ei se varmasti ole pelkästään Krav Magassa, mutta siinä sitä painotettiin siinä opetuksessa. Eli monissa lajeissahan on paljon yhtäläisyyksiä, mutta painotetaan eri asioita, mitä nyt missäkin lajissa pidetään tärkeänä. Krav Magan minä lopetin peruskurssin jälkeen, koska minua kiinnosti, minä huomasin siinä Krav Magassa, että minua kiinnostaa myös ne haastavammatkin tekniikat, semmoinen haastavampi kamppailutaito, että halusin oppia tosiaan kaikkia lukkoja ja heittoja ja halusin tehdä myös näitä liikesarjoja, mitä esimerkiksi kungfussa ja karatessa ja taekwondossa tehdään tämmöisiä lyönti- ja potkuliikesarjoja ilmaan, niin minua kiinnosti sekin puoli kokeilla. Ja yksi syy myös, minkä takia ajattelin aloittaa jonkun kamppailulajin, niin oli se, että kun katsoin paljon YouTubesta kaikenlaisia lajitekniikoita ja itsepuolustusvideoita,
niin aloittelijavaiheessa on ihan mahdotonta nähdä, että mikä niistä voi olla toimiva ja mikä ei. Että mikä on realistista ja mikä ei. Niin minä halusin käytännössä harrastaa sen takia näitä lajeja, että sitten oppisin paremmin tunnistamaan, että mikä nyt voi olla totta ja mikä ei. Ja netissä on paljon tekniikoita semmoisia, mitkä ei varmasti toimi. Ja on oikeissa lajeissakin on semmoisia. Mutta kun käytännössä harrastaa lajeja ja tulee semmoista matsaamista, niin sitä oppii hahmottamaan aika hyvin, että mikä voisi toimia ja mikä ei. Sitten myös minua rupesi rasittamaan Krav Magassa jatkuva munille potkiminen. Eli se on semmoinen myös yksi aika tyypillinen Krav Maga-tekniikka, että mihinkä tahansa, mitenkä tahansa se vastustaja hyökkää, niin sitä pitää potkasta aina munille. Että sitä se toimii käytännössä varmasti, mutta siis vaikka on niinku alasuojat, niin se on aika rasittavaa minusta silti se jatkuva munille potkiminen. Vaikka ne on, niinku on munasuojat, niin minä ajattelin, että tämä ei voi kovin terveellistä olla sukukalleuksille, jos minä vaikka harrastasin 10 vuotta sitä lajia ja joka viikko potkitaan munille. Että minä haluaisin treenata muutakin kuin sitä. Eli nuo syyt oli, minkä takia sitten lopetin Krav Magan. Sen jälkeen aloitin kungfuun. Kungfu on lähtöisin Kiinasta. Ja no näistä juurista nyt on vaikka mitenkä paljon tarinoita. Ajatellaan, että Shaolin temppeli on se, missä on kehitetty kungfu. Ja jopa kaikki kamppailulajit olisi sieltä sitä Shaolin kungfusta lähtösi, mutta minä en usko siihen, että se on totta. En usko, että se kung fu edes olisi kehittynyt siellä Shaolin temppelissä. On varmasti sen ulkopuolella kehittynyt tyylisuuntia. Mutta kung fu ja sitten jos puhutaan myös karatesta ja jujutsusta ja tämmöisistä, niin se on yleisnimitys ryhmälle eri lajeja. Eli kung fu ei ole pelkästään yksi laji, vaan siihen kuuluu satoja eri tyylisuuntia. Tässä seurassa, missä minä olin, treenattiin tämmöstä kuin Manser Kung. Ja tämän lajin on, tämän tyylisuunnan on kehittänyt tämmönen kuin Gilberto Pausiullo. Ja tämä on aika mystinen henkilö, koska hänellä väitetään olevan niin kuin tosi korkeita vyöarvoja ainakin 10 eri lajista. Että hänellä on musta vyö ja sitten vielä korkean taso musta vyö hyvin monesta eri lajista, ainakin olevinaan. Eli ainakin näissä japanilaisissa lajeissa niin se musta vyö on jo korkea, mutta sitten mustassa vyössäkin on vielä eri tasoja. Puhutaan dan-arvoista. Et on, ensimmäinen dan on se kun eka taso ja sitten on 10 dani kaikista korkein. Niin Gilbertolla väitetään olevan 10 dan monesta eri lajista, mikä tuntuu aika mahdottomalta. Että se vähän ihmetytti, että onko sitä oikeasti olemassakaan koko ihmistä vai minkälainen, niin kuin, minkälainen super yli-ihminen se on. Että se oli vähän semmoinen mystinen. Sitten siinä treenattiin tämän tyylisuunnan lisäksi myös Wing Chunia vähän tait, siitäkin oli seassa. Ja niitä treenattiin silleen sekaisin, että ei selkeästi sanottu milloin se vaihtuu se tyylisuunta. Ja siellä oli paljon hyviä juttuja, mutta kaksi syytä oli, miksi sitten lopetin kungfuunkin. Siellä oli noin 1,5 vuotta. Yksi oli se, että se oli vähän semmoinen mystinen ne lajin taustat. Ja sitten siellä oli tosi paljon semmoista jumppaamista. Eli tehtiin punneruksia, vatsoja, kyykkyjä enemmän jopa kuin sitä itse lajitekniikkaa. Et pahimmillaan ennen kuin lopetin, niin saattoi olla 1,5 tunnin treeneistä, niin tuntia vartti sitä jumppaa ja sitten vaan 15 minuuttia itse lajitekniikkaa. Niin minä ajattelin, että minä osaan kyllä jumpata kotonakin, että minä en halua maksaa siitä jumpasta, vaan siitä, että saan sitä itse lajitekniikkaa opetella. Niin näistä syistä sitten lopetin kungfuunkin. Tämän jälkeen ajattelin, että no haluan edelleen nähdä kamppailumaailmaa vielä. Enkä koe olevani päässyt vielä aloittelijatasolta kovinkaan pitkälle, että en vielä välttämättä pärjäisi. Jos pitäisi oikeasti taistella kadulla jotakuta vastaan, niin en vielä pärjäisi. Ja sitten aloitin jujutsun. Jujutsussa viihdyinkin aika pitkään, eli siellä oli paljon hyviä juttuja. Treenattiin tosi paljon sitä itse lajitekniikkaa, ei niin paljon jumppailua. Ja siellä oli tosi hyvät opettajat, siellä oli monta eri opettajaa. Ja
siinä treenattiin tosi laajasti eri tekniikoita. Eli tämä jujutsu on lähtöisin Japanista, samoin karate ja judo on lähtöisin Japanista. Ja tässä minun tyylisuunnassa, eli jujutsukin on yleisnimitysryhmälle eri lajeja. Ja tämä tyylisuunta, jujutsun tyylisuunta, mitä minä treenasin, oli tämmöinen kuin Kujakuryu Goshin jutsu. Ja siihen oli otettu tekniikoita Shotokan karatesta ja eskrimasta. Karatesta oli otettu erityisesti tämä kata-systeemi siihen. Eli karateen kuuluu, tämä kata tarkoittaa just näitä liikesarjoja, mitä ilmaan tehdään. Niin karatessa tyypillistä on, että niitä tehdään. Niin Shotokan karatesta oli otettu kaksi kataa, jotka on siis niin suoraan sitä karatesta. Ja sitten jokaisen jujutsu-vyöarvoon kuului kata, jossa tehtiin jujutsu-tekniikoita. Et se oli ihan mielenkiintoinen. Minä tykkäsin tehdä näitä katoa ja kaikkea ne ei niin paljon siellä kiinnostanut. Minä tykkäsin tehdä niitä, että oli kiva nähdä sitä karate-maailmaakin siinä. Ja sitten eskrima on tämmöinen Filippiineiltä lähtöisin oleva laji, jossa treenataan asetekniikoita. Et alussa on tämmöiset puukepit, millä treenataan. Sitten tulee puukko- tai veitsitekniikoita ja sitten vasta tyhjän käden tekniikoita. Et siinä lajissa menee silleen. Niin tässä jujutsussa treenattiin näitä keppijuttuja ja puukkojuttuja myös tästä eskrimasta. Et jujutsussa itsessäänkin on joitakin aseteknikoita kyllä myös. Mutta valitsin tämän lajin just sen takia, että ajattelin, että no tässä nyt näkee tosi laajasti tätä kamppailumaailmaa, että tulee tosi paljon eri tekniikoita. Ja tämän tyylisuunnan kehittäjä on tämmöinen belgialainen Paul Pauwels. Ja hän on ihan todellinen ihminen, joka kävi monta kertaa Suomessakin pitämässä leirejä ja opettamassa tätä lajia. Et siinä ei ollut semmoista mystisyyttä. Ja pääpainotus oli itsepuolustuksessa. Tämä sana Goshin jutsu viittaa itsepuolustukseen. Ja jujutsussa tosiaan siinä treenataan tosi laajasti tekniikoita. Et siinä on lyöntejä, potkuja, lukkoja, heittoja, painia. Et jos haluat nähdä nimenomaan mahdollisimman paljon eri tekniikoita, niin silloin kannattaa valita jujutsu. Itsepuolustusta ajatellen se ei välttämättä ole hirveän hyvä asia, että niitä tekniikoita on niin paljon, koska sit ei välttämättä osaa yhtäkään tekniikkaa oikeasti tosi hyvin, vaan osaa paljon tekniikoita jotenkuten. Mutta viihdyin jujutsussa noin 6 vuotta ja pääsin siellä ruskeeseen vyöhön asti. Eli nämä vyöarvot menee sillä tavalla, että kungfussa ei ollut alussa vyöarvo ollenkaan, vaan siellä ensimmäinen ansaittu vyö oli tämä valkoinen vyö. Jujutsussa ja muissakin japanilaislähtöisissä lajeissa niin tämä valkoisen vyön saa heti kun laittava se laji puvun päälle. Että aloittelijatason vyö on valkoinen vyö. Et peruskurssin aikana hommataan puku ja kaikki tarvittavat varusteet. Alussa saa olla teepaita ja verkkarit, että siihen aloittamiseen ei vaadita sen kummempia varusteita. Peruskurssin jälkeen tuli keltainen vyö, sitten oranssi, sitten vihreä, sitten sininen, ruskea ja ruskean jälkeen olisi tullut musta vyö, mutta lopetin tuohon ruskeeseen vyöhön. Ja minun jujutsu-opettajat sanoi, että minä lopetin ihan kesken sen jujutsu, että olisi pitänyt siihen musta vyöhön asti käydä, etenkin henkinen puoli jäi kesken siinä lajissa, mutta koin, että olin nähnyt tarpeeksi paljon sitä lajia. Ja mulla tuli kuntosali innostus, että nyt mihin minä sitten olen enemmän näiden lajien jälkeen keskittynyt, niin on kuntosali treeni ja tämmöinen lihaskuntoharjoittelu. Että minä kävin jujutsu-aikaankin jo kuntosalilla. Minä olen käynyt yli 10 vuotta salilla, mutta sen jujutsun jälkeen minä halusin enemmän panostaa siihen kuntosalipuoleen. Minä huomasin, että se on kuitenkin se minun lempilaji. Se on ollut alusta asti ja edelleen monen treenivuoden jälkeen. Edelleen minä tykkään siitä kaikista eniten. Mulla on siinä tavoitteita, mitä minä haluan saavuttaa ja minä tykkään sitä salitreenaamisesta. Se on nyt se, mihinkä minä tällä hetkellä panostan eniten. Haluan opiskella siihen liittyviä asioita ja kehittää ammattitaitoani kuntosalivalmentajana ja personal trainerina. Että minä koen, että minun ammattitaito on parempi kuin minä treenaan itsekin salilla. Jujutsussa oli myös tämmöinen passi, mihinkä merkattiin tuota ylös vyöarvot. Eli tuossa on todistus
että on suorittanut näitä vyöarvoja. Ja sitten myös kaikki leirit, millä käytiin, niin merkattiin ylös tänne. Eli leiri tarkoittaa siis sitä, että se voi olla yhden tai useamman päivän pituinen semmoinen kokoontuminen. Se on, minun mielestä on kiva, jos se on avoin kaikille lajeille. Voi totta kai olla lajin sisäisiäkin leirejä, mutta minusta se on kiva, että jos on vaikka jujutsuleiri, että sinne voi tulla eri lajeistakin ihmisiä. Että sillä tavallahan ne kehittyy nämä tekniikat, kun saadaan treenata vähän niin kuin yhdessä eri lajeja. Että tämmöinen tyyppi kuin Joe Rogan sanoi, on varmaan tuttu kaikille, ketkä UFC:tä seurannut, niin sanoi, että viimeisen 100 vuoden aikana kamppailulajit on kehittynyt enemmän kuin sitä ennen niin kuin 2000 vuoden aikana, koska nyt on niin avointa ja voidaan tälleen vaihtaa. Pikkusen siinä on edelleen kamppailumaailmassa semmoista, että katsotaan vähän pahalla kaikkia muita lajeja kuin mikä se on se oma laji, ja varsinkin eri tyylisuuntia, että tuo ei ole niin hyvä tuo tyylisuunta, mutta parempi olisi se, että niitä voisi niin kuin yhdessä kehittää, treenata niin kuin näin. Ja yleensä kamppailutreenit kestää noin 1,5 tuntia, ne voi olla 2-4 kertaa viikossa, mutta nämä leirit on sitten semmoisia pitempiä, että ne voi olla viikonloppuna yleensä on saattaa kestää 6 tuntiakin yhtenä päivänä leiri, että ne koettelee kuntoakin jonkun verran. Näillä kävin jujutsun lisäksi myös 2 brassijutsuleirillä, eli tämä Brasilian jujutsu on sitten semmoinen jujutsun tyylisuunta, jossa keskitytään tosi paljon tähän painipuoleen. Et siinä on tosi paljon kaikkia sidontoja, lukkoja ja sitä paininujuamista, että jos tykkäät siitä puolesta, niin silloin Brasilian jujutsu on hyvä valinta. Et tässä perinteisessä jujutsussa on myös tosiaan aika paljon sitä pystyotteluakin ja se itsepuolustuspainotus. Brasilian jujutsustahan on otettu vapaa-ottelunkin tosi paljon tekniikoita. Et jos katsot vaikka UFC:tä, niin siinä on tosi paljon tekniikoita siinä vapaaottelussa otettu brassijutsusta, koska ne on niin hyviä toimivia, että se on tosi hyvä laji. Sitten kävin myös muutamalla judo-tunnilla. Judo on hyvin lähellä jujutsua. Tosi paljon samankaltaisia tekniikoita. Minun käsittääkseni judo on kehitetty jujutsusta. Että judossa on enemmän sitten semmoinen matsaamis- ja kilpailupainotus. Ja painotetaan heittoja ja sidontoja ja painiotteita, että sen judokat on paljon parempia heitoissa kuin jujutsutyypit. Vaikka treenataan samoja heittoja, mutta niitä painotetaan judossa niin paljon enemmän. Et jos kiinnostaa enemmän semmoinen matsaaminen ja kilpailuun tähtäävä treeni, niin sitten judo voi olla hyvä. Sitten kävin myös yhdellä lukkopainileirillä, sekin on erikseen oma laji vielä. Sitten 2 potkunyrkkeilyleirillä. Potkunyrkkeilyhän on nimensä mukaisesti lyöntejä, potkuja. Ja muut leirit on sitten jujutsua. Nyrkkeily on sitten ihan pelkästään lyöntejä, että jos se on hyvin semmoinen yksinkertainen ja pelkistetty laji, että siinä varmasti oppii kaikista parhaiten lyömään. Että kyllä varmasti niin kuin minkä tahansa muun lajin niin kuin lyöntiasioissa nyrkkeilijä voittaa. Ja totta kai oppii myös sitten väistämään ja puolustautumaan niitä lyöntejä vastaan. Että jos se puoli, jos haluat oppia lyömään ja puolustautumaan lyöntejä vastaan, niin siinä varmasti nyrkkeily on paras. Nyt näiden kamppailuharrastusten jälkeen on tosiaan keskittynyt enemmän kuntosalitreenaukseen ja lihaskuntoharjoitteluun ylipäätään. Ja kamppailumaailmakin kiinnostaa edelleen sen verran, että on tehnyt silloin tällöin itsepuolustusvideoita tänne kanavalleni, että ne on toki vielä aika pieni osa tätä kanavaa, mutta voin tehdä niitä lisääkin, jos se puoli kiinnostaa. Ja on silloin tällöin pitänyt myös itsepuolustuskursseja, että jos tämmöinen live-valmennus kiinnostaa, niin sekin onnistuu. Että en opeta mitään tiettyä lajia, vaan itsepuolustusta. Ja mulle semmoinen tärkeä teema on tämmöinen kuin bushido. Tämä on tämmöinen japanilainen termi, mikä vähän liittyy taas näihin kamppailulajeihin. Ja on tämmöinen samurai-aikaan oli tämmöinen termi, mikä tarkoittaa soturiherrasmiehen tietä. Eli samaan aikaan, kun opetellaan tappavia tekniikoita, niin voidaan samaan aikaan opetella olemaan moraalisesti parempia ihmisiä. Eli että vaikka opetellaan voimankäyttöä ja vaarallisia tekniikoita, niin voidaan silti olla hyviä ihmisiä ja kilttejä ihmisiä samaan aikaan. Eli
ei tahallaan satuteta treenikaveria tai käytetä niitä tekniikoita niin kuin muihin ihmisiin, ellei ole ihan pakko käyttää, vaan pyritään väkivallattomuuteen ensisijaisesti ja että ei tarvitsisi ihmisen pelätä tulla sinne kurssille, varsinkin jos on ujo ja semmoinen herkkä ihminen, niin että se ei ole liian väkivaltaista ja rajua se treenaaminen. Totta kai kun kamppailutekniikat kyseessä, niin voi tulla kolhuja välillä, mutta pidetään se treenaaminen mahdollisimman turvallisena. Ja kunnioitetaan treenikavereita, opettajaa ja sitten muita ihmisiä treenin ulkopuolella. Niin se on semmoinen tärkeä teema, mikä näkyy aika hyvin kamppailulajassa, mutta saisi vielä enemmänkin siellä näkyä. Että riippuu opettajista, millä tavalla ne treenissä painottaa tätä asiaa, mutta tämä on semmoinen tärkeä teema mulle. Ja laita kommentti, jos oot harrastanut jotain lajia tai jos muuten vaan kiinnostaa tämmöiset jutut. Ja palataan asiaan. Moi moi!